Oulun Luistinseura, Rauman Salpa, miesten salibändiliigaottelu. Lopputulos 5-2. Lehdistötilaisuudella paikalla kotijoukkueesta päävalmentaja Jami Herrala, kotijoukkueen pelaaja Atte Paloste, vierasjoukkueelta päävalmentaja Mäkilä ja pelaaja Urmerinta. No niin. Eli lopputulos 5-2. Nopeasti päävalmentajalta kommentit. Jami Herrala, aloitetaan sinusta. No joo, ihan jees peli, että tiedätte, että kaveri on taisteleva ja hyvin päätävä nippu. Ja saatiin ihan hyvä alku ja piettiin kavereita sitten oikeastaan takana koko ajan, että se helpottaa huomattavasti sitten, että ei mitään isompaa, että ton verran oltiin parempia, mutta tasainen matsihan tuo pelillisesti oli. Karvaus toimi tosi hyvin, että kaveri ei hirveästi päässyt paikalle hittailla, että sitten mitä menetettiin palloja keskialueella, niin niistä kaveri saa sitten vastaan paikkansa. Sitten Rauman Salpan päävalmentaja. No, ei hirveästi sanottavaa. Pettymys on aika jäätävän iso tällä hetkellä. Kyllä me tultiin täällä vaan voittamaan ja ryöstämään 2 pistettä, mutta ensimmäisessä erässä meillä ei ollut minkä näköisiä valmiuksia. Toinen erä hiukan parannettiin. Pari lapsua tuli pallon kanssa keskellä. Omasta paikasta tulikin kaverin maali. Kolmas erä oli sit hiukan kasvojen kohotusta ja niinku kasvojen pesujen kohotusta ihan tälle tullut, mutta kasvojen pesu ja toi syöni onnistus ihan ok. Jos mä tietäisin mikä nyt menee mettään, niin tuskin me tehtäisiin asiat väärin. Tätä aika nöyräksi tällä hetkellä. Ainoa tavoite on 2 pistettä ja se ei ottamat ja eikä ole selitellä, että kaveri oli just ton verran parempi. Ei muuta. Kotijoukkueen pelaaja Atte Paloste, sama kysymys, nopeat kommentit. No joo, ei oltu pallon kanssa tänään ei oltu kyllä ihan parhaimmillaan, että miehet ei liikkunut ihan parhaalla tavalla ja eikä pallokaan siinä myöskään, mutta toisaalta sitten omissa ei päästetty vastustajaa oikeastaan kovin hyvilläkään tekopaikalle kovin paljon, että peiteltiin helkkärin hyvin vetoja ja mestari hoiti sitten loput, niin ei sen suurempaa hätää kuitenkaan. Viime kaudella pelattiin paljon hyviä pelejä ja hävittiin ja nyt ei ollut ehkä paras peli, mutta voitettiin, niin parempi se näin. Ja siitä samalla pallo sitten Rauman puolelta, nopeat kommentit. Jees, vastustaja ja valmentaja sanoi tuossa alkuun, että tiedätte, että raumalaiset on taisteleva nippu, mutta tänään me ei kyllä oltu taisteleva nippu, että me ei saatu todellakaan koneesta sitä irti, mitä meidän pitää saada, jos me halutaan näitä pelejä voittaa. Edellisissä peleissä ollaan oltu paljon parempia ja silti hävitty. Nyt ei oltu kolmannes eräs jotain pientä kirjaa saatiin aikaan, mutta ei sitten loppujen lopuksi sinne päinkään. Hiljaiseksi vetää, pitkä matka kotiin, pitkä matka oli tännekin. Rauman puolelta, miten teillä homma jatkuu tästä? Kuka on seuraava vastus ja koska? Meillä on sitten ensi viikko ei ole pelejä, sitten on seuraavan viikon perjantaina on Oilersin viereissä. Ja Tää on ennen korjaan kapipeliä. eikö se on sitten sen jälkeen maanantaina. Joo. Eli nyt on melkein pari viikkoa taukoa. Okei, ja sieltä varmasti lähdetään sitten minkälaisilla lääkkeillä kohti seuraavaa. Hyvät treeniviikot ja... Joo, ja en mä tiedä, onko tuosta nyt treenaamisesta tai mistä muusta kiinni, kun ehkä se on tuo itseluottamuskysymys, että vähän niinku jännitetään pelaamista. Ja nyt tuntuu, että on 2 viimeistä peliä ollut semmoista puristamista ja pakko ottaa näitä 2 pistettä ja silloin ei me olla parhaimmillaan. En tiedä. Mietitään tuossa matka-aikaisin. Niin kuin sanottiin, siinä on aika miettiä. Otetaan muutama mietintämyssy siitä matkaan ja katsotaan, jos tulisi jotain hyviä ideoita. Tähän kuulostaa vähän siltä, niin kuin Olssilla tässä, että ihan hyvin pelissä välillä kiinni, mutta täysverisen liigajoukkue sitten vetää petevän koron lopulta. Niin, Raumalla on nyt, teillä on suurin piirtein 10 peliä kasassa salibändiliigaa.
Minkälaiset on mietteet ensimmäisen pätkän jälkeen? No, niin kuin ollaan tuossa poikien kanssa keskenäkin juteltu, että se vaatii se 110 onnistuminen ja sitten yksilöiden onnistuminen noissa ratkaisupaikoilla. Meillä on noussut nyt uusia yksilöitä ja Ilkkakin on alemmissa ketjussa ollut ja vieläkin pelaa kolmosketju, mutta on niitä, ketä pelaa koko ajan niin se omien taitojen ylärajalle. Meidän täytyy vaan niin meidän ratkaisuhenkilössä saa se itseluottamus, että samanlaisen maalin, samankokoisen pelon kuin Divarissakin. Ja mitä katsoo noin vanhana häkkärinä, niin noin häkkärikkä niin kauhean erikoiset osaa, että kaveri kyllä puolustaa näin hyvin. Okei. Kotijoukkueen kausi jatkuu heti huomenna. Vastassa Seinäjoen peliveljet. Joo, tulee vähän erityinen peli. Että huomenna ollaan paljon pallottomana ja aika fyysinen joukkue tulee. Paljon pitää parantaa, jos meinataan jotakin saada pisteitä mukaan. Onko lehdistöllä pelaajille mitään erityistä kysyttävää? Niin mitä sä olitte varmaan ensimmäistä kertaa suunnilleen 3 vuoteen ennakkosuosikkia liigaottelussa. Näkyykö se? No, miten sen jokainen ottaa, mutta ei ainakaan itsellä henkilössä tuntunut oikeastaan erikoiselta, että ei, mitä tuollaista, ei ollut mitään kummempaa. Onko tässä kuitenkin voisi kuvitella, että pelaajat odottavat tätä SPV-kohtaamista vesikielellä, että oliko siinä jo ajatukset hypännyt tämän pelin yli yhtään? No, ei todellakaan ollut, että jokainen peli tässä sarjassa on niin kova testi ja sitä lähdetään voittaa yksi peli kerrallaan. Että nyt lähdetään miettimään sitä huomista peliä sitten tämän jälkeen voittu plakkarissa. Ei se helpoksi tänään kyllä todellakaan mene. Miksi Jami on kuitenkin ihan hyvä, että vähän niin kuin nihkeä peli, mutta silti voitto, että sitä nyt ei ole sitä nähty tässä viime aikoina? No joo, se on ihan selkeä juttu, että viime vuonna nämä on aina kääntynyt, tai viime vuosina kääntynyt kaverille. Ja nyt pystytään nämä voittamaan, niin onhan se iso juttu. Että hyvä näin. Teille niin Sapluuna kuitenkin pysyy sillä kasassa, että ei päässyt tunne viemään peliä, että puolustitte ihan hyvin oikeastaan siinä, että ei siinä oikein keskeltä ja läheltä niin monta kertaa päässyt vapaasti kukaan lyömään. Joo, kyllä me siis ollaan paljon painotettu tälle kaudelle juurikin puolustuspeliä ja näinhän se pitää mennä, jos me aletaan voittaa. Että ei me hurlumheen pelillä niin kyllä ketään vuoteta tässä. Nöyrää puolustamista ja sitä kautta niin ollaan sitten vahvoja. Onko muuten loukkaantumistilanne, miten elää, milloin tulee? Ei ole kovin kreni Jukkanen loukkaan. Milloin se muuten tulee takaisin? Tauon jälkeen. Pitkän tauon. Vähän epäselvyyttä, ei ole takareissa vähän jumia, että ei ole pitkästi. Joo, mikä tässä on niinku, muuttunut tässä niinku, tekemissä pelien aikana, että te pystytte vääntämään näitä voittoja? Mikä on se tärkeä asia? No varmasti on kokemus karttunut, että ollaan opittu kuitenkin noista aiemmista vuosista jonkun verran ja sitten sitä kautta. Ja pelien aikana tietenkin, niin kuin Jami just sanoi, niin ollaan me puolustuspeliä kyllä aika paljon parempaa uskoa saatu. Että ei sitä parhaalta sektorilta paljon anneta kaverille paikkoja. Se on se tärkein. Joo, mulla on kummempia tässä. Okei. Lehdistöllä ei sen enempää, niin ei muuta kuin toivotaan raumalaisille hyvät ja turvalliset kotimatkat ja kotijoukkueelle ajatukset kotihuomista. Kiitos. Kiitos. Yes. Semi huomisella. Kiitos.